Kertoisitteko, mitä olette täällä esittelemässä? Joo, eli meidän keissinä on ollut tämmöinen esteetön sisäänkäynti. Eli Vitapolis on Kinkomalla sijaitseva tämmöinen asuinalue, mihin sen päärakennukseen ollaan 4 eri oveen tehty sisäänkäynti ja siihen esteetön ratkaisu. Kuinka olette lähteneet tällaista ideaa kehittelemään? Eli saatiin toimeksiantajalta tämä toimeksianto. Lähdettiin heidän kanssaan sitten käymään läpi tätä, että mitä vaatimuksia on. Ja sitten tehtiin ensimmäiset suunnitelmat ja sen jälkeen tuli vielä muutama mutka matkaan, kun tajuttiin, että nämä onkin aika laajoja nämä muutokset, mitä tehdään. Ja nyt ollaan päädytty kaikkia miellyttäviin lopputuloksiin. No minkälaiset ne ratkaisut on? Ratkaisut on enimmäkseen, jos on ollut jotain, ei ole saanut rakennusmuutoksia olla tai mitään muuta, niin tavallaan aika lailla pyörätuulihissejä tai muita vastaavia. Ja sitten ihan vaan niin kuin yksinkertaisia ratkaisuja sille, että ollaan tehty niin kuin erilaisia kaistoja, ramppeja, millä pääsee niin kuin sitten pyörätuolilla tai vanhus hyvin kävelemään. Eli oikeastaan ratkaisu on joku hissi tai sitten ramppi. Teillä on täällä tällainen ratakin ja sä istut pyörätuolissa sinne. Kertoisitko sä, että mikä tässä on homman nimi? Joo, eli siis se meidän keissi tosiaan oli se esteetön sisäänkäynti ja sen takia ollaan tämmöinen rata tehty. Tuolla on pari pientä kynnystä ja täällä rullatuolla pitää niinku rullailla mutkia ja muita, niin muistuttaakseen ja ihan vaan tuodakseen esille sitä, että rullatuolla ei ole aina niin helppo kynnysten yli mennä. Eli se on tällainen rata ja myös vähän houkutellaan asiakkaita tai ihmisiä, jotka tänne tulee, niin kilpailun avulla tulemaan tuohon meidän standillemme. Kiitti.